Himpskapin kaveri, miksi et pyytää? Eikö se ymmärrä, että mä en halua sitä riivattua ihmistä tänne? Taisin ehkä, voisin ehkä ottaa vähän vinaa, kun siskokaan ei ole tiellä. Joo. Tää on hyvä, mutta missäkään ne toista korittaa ovat? Ei. Hetken, tää on tossa. Ihan sama. Ei. Missä ne on? Ei täällä ole. Ihan sama. Niin? Tää telkkari on vähän pimeä. Joten voisitko tulla vähän auttelemaan? En. Muuten, miksi sä tapoit mut? No, mistä sä sen tiedät, että mä tapoin sut? Mä vaan tiedän. Mut on kiva olla kuollut, koska mä haluan. Katoppa vaikka, nyt mä menen ilmaan. Vai niin? Mä oon näkymätön, haha. Aha. En mä jaksa nähdä. Mitä sä täällä teet? Ai kiva, kun sä juot pitkästä aikaa. Vettä. Eikö sä syökää enää karkkia? Menetkö karkkilakkaan? Ei kiinnosta senkin kakara. Telkkari on muuten päällä. Tai kohta ainakin on. Nyt se on. La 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 la. Mä katoan pimeyteen. Aha, senkin kakara, oot kakka. Ja en halua enää ikinä nähdä sua, joten pysy vaan siellä taivaissa. Hyvästi! Täällä ottaa vähän lisää vettä. Täällä ottaa purkkaa. Jaahas, hänkin näköjään kuoli. Mistä hän on? Älä säikyttele! Kivaa, nyt voidaan pitää hauskaa. Voidaan tehdä bileet, kun säkin oot kuollut. Mut yksitty, mähän saanut syödä karkkia, kakaraa. Mutta sä et voi syödä karkkia, koska sä oot kuollut. Voidaan. Et voi. Voidaan.